Työelämässä on viimeisen 20 vuoden aikana tapahtunut ihan valtavasti. Kärjistetysti voisi sanoa, että me ollaan tultu koppikonttoreista monimuototilaan ja pöytäkoneiden äärestä mobiiliin työskentelyyn ja ehkä myöskin yksilötyöstä tiimityöhön. Osaamisen johtamisessa ehkä suurin muutos näkyy siinä, että ollaan paljon suunnitelmallisempia. Kun aikaisemmin lähetettiin ehkä yksi ihminen kurssille ja sen jälkeen tapahtui sellainen ihana kurssiunohdus, niin tänä päivänä jo tosi sujuvasti mietitään koulutusinvestoinnin vaikuttavuutta. Mun mielestä yksi tärkein esimiehen tehtävistä tulevaisuudessa on oppimisen varmistaminen.